Käy! Vielä, mene! Uudestaan! Uskomatonta taitokiekkoa, jätkät! Privet! Leijona löydys! Ja uudestaan. Ja Tukholmasta saapuu nälkäinen Siperian karhu vieraaksi. Da. Täytyy katsoa, että kuinka... Kun jaksatte, niin saa lähteä tulle. Ja sitten kiekko suuhun ja älkää jätkät viittikö. Mun mielestä olisi pitänyt pelaa enemmän sitä alakautta uudestaan. Kanada peli. Mä en tiedä mitään tästä lajista. Kuitenkin. Ruotsi. Maa. Alusta. Voitko lopettaa ton munien räpläämisen? Vielä jonkun nostat tuolta. Ups. Irtoaako sitä hyvää? Hyvät sunnuntaipäivät täältä. Täällä pelataan jalkapalloa. Litmanen. Märkä maistuu ja kuppiin ei syljetä. Ovi tyy! Kanadan maajoukkue. Uskon, että se tulee ykäsään se. Kalinka maja. Privet ja harasoo täältä leijonalöylyistä. USA-luotsi Scott Gordon on ollut pelaajana mukana Helsingissä vuonna 2016. Mitä sä äsken pyörittit päätös siellä? Äidille terveisiä. Tänään luottaisi Joten kuinka pystyy joukkue tällä pelillä... Nyt mä... Pistä hetkeksi seis.